Nyt me tehdään Ville Kallesta tähti. Hei hei, sä lääkärin kulta, kerro onko sun lempesi tulta. Kun lääkärin lempi niin tulta se on, hän samalla suorittaa palpaation. Hei nyt soi lääkärin humppa, tähälle on niin hyvä jumppa. Kun koko päivän on paneutunut potilaitten huoliin ja sormia työntänyt suoliin. Kun lääkäri lähtee aamulla töihin, niin vaimo se eväät laittaa. Kuumana kahvitermos pullossa pysyy ja tohtorin erikoinen maittaa. Varpaan kynnet yksitellen irti nappaa. Ja sitten lääkäri humpaksi pistää, koittaa aktiivivaappaa. Nyt kaikki joukolla terveyskeskukseen, sillä siellä ei kysellä